Kapteeni Äiti on nähnyt. Kiitos, Kulta. Kaapo ei pitänyt Ukin tulosta. Hei Roosa, iso tyttöni. Pian pois suusta. Minä. Kaikki miehet kakelle. Katso tuota! Niin ylöskiipeäminen on varmaan pelottavaa. No varmasti on. Vai mitä, Roosa? Takaosaa kutsutaan ahteriksi. Tässä kapteeni seisoo. Miksi hän huutaa? Hän antaa miehistölle. Ja saatuaan miehistö tervehtii ja sanoo terve. Haluaisitteko olla miehistöni? Käskystä, kapteeni. Pala kohta. Hei, Kulta. Oliko Ukin kanssa hauskaa? Hän on pallemassa Roosaa. Ja nyt on kapteeni Kaapon vuoro. Menkää vaan. Me tulemme ylös kohta. Kaapon isä ja äiti valmistautuivat. Toivottavasti ukko ei valvota sinua. Katso, ei pelkää ukkoa. Sepä hauska uutinen. Taukki. Tänä yönä